Olen tänään täällä pikkuparlamentin kahvilassa tai oikeastaan pikemminkin ruokalassa, mutta mistä mä halusin puhua on Suomen ja Yhdysvaltojen suhteet. Suomen ja Yhdysvaltojen diplomaattiset suhteet täyttää tänä vuonna 100 vuotta. Ja siitä esimerkki, hyvä esimerkki siitä, minkälaiset suhteet meillä on, kertoo se, että Suomen presidentti Sauli Niinistö on ollut tällä viikolla Valkoisessa talossa vierailemassa ja tapaamassa Yhdysvaltojen presidentti Donald Trumpia. Mä näen, että Yhdysvallat on Suomelle tärkeä kumppani ja se, että meillä pohjoinen Eurooppa pysyy vakaana ja turvallisena, on kyllä koko maailman intressissä ja koko maailman etu. Toinen asia, minkä mä haluan nostaa esille tältä viikolta, on välikysymyskeskustelu. Mä kävin tuolla eduskunnan suuressa salissa pitämässä puheenvuoron. Löydät sen puheenvuoron YouTubesta, linkataan se näihin somen alustoihin, niin pääset katsoa senkin ja kommentoimaan, että miten meni.